Perkele! Morjesta tiski ja tiskit koneeseen. Oletko sä laittanut merkille mitään tuota omituista liikehtiintoa pikkuteita? Tuo yksi ajellut tällä pikkuaadolla saa tuossa noin ympyrää, niin me ollaan kyllä ihmetellyt, että mitä se tekee, mutta ainakin lenkit tuossa heittämässä ja sitten se meni takaisin tuota sammoon tietä. Ikinä se ei käy tuolla tankkoomassa, että mistihän se sua pensassa, että onko sillä joku säiliö omassa pihassa vai? Että se mua kävisi jostain toisten aadosta imemässä pensuun voi. Kyllä tässä on jotakin hämärä hommia on kyllä ihan helppo. Joo, nähdään tuo. Perkele! Älähän kloppi kaivoo kuvetta, sinä meinaa vaan. Lauta! Ei saatana! Jos luetellaan vielä, niin on lehtokarvas,
tärvä. Molemmilla on siivet ja molemmat lentävät taivaalla. Toisinaan maan läheisyydessä ehkä tuulessa, kuten ehkä äänestä kuulee. Täällä tuulee paljon. Olisiko... Mitä muuta luonnosta löytyy? Luonnosta löytyy. Rirveli ja rata sieppo. Joskus uudelleen. No mitä helvettiä? No mitä helvettiä? Kah, no ehto möllykkä tää sinullekin. Voi saatana! Jumalauta! Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. Okay.